ensimmäinen erä liikkeelle ja vain erien nopeimmille varmuudella finaalipaikka. Hyvin lähtee radalta 7 Helsingborg IFK ykkösjoukkueen Riikka Mäkinen siellä aloitti ja Viivi Lehikoinen lähtee sitten takasuoraan painamaan. Hyvin viilettää Helsingborg IFK joukkue vahvasti sieltä sitten osuneet Jyväskylän urheilijoiden joukkue Inari Heikkilä heillä kakkososuudella. IFK kuitenkin edelleen ykkösenä. Mennään kolmatta osuutta. Ja heti on tullut kapulot sitten ankkureille. Melko tasoissa vaihtavat siinä Jyväskylä ja Helsingborg IFK. Helsingborg IFK:n ankkuri kuitenkin Nea Mattila tulee pitää kestää loppuun saakka. Ja näin heille varmuudella finaalipaikka. Sitten ensimmäisen aikaa vedetään radalta 5 Jyväskylän kenttäurheilijat. Ja seuraavana radalta 3 Raahe.